No niin, tädit on taas matkalla johonkin ja meillä on tuolla takapenkki täyteen tyttöjä. Ketäs täällä on kyydissä? Kuka uskaltaa näyttäytyä? Minä ja mun nimi on Sofia. Moi Sofia, rakas. Moi Sofia, ihana iloinen. Entäs tää toinen? Onks meillä sit semmonen haamu siellä, joka ei uskalla näyttäytyä? Täällä on haamu, jolla on oma tube-kanava, mut se ei nyt halua. Joo. Tädi, kun sä nyt on vähän kateellisia, nyt kun tädeillä on vähemmän katsojia. Niin, täällä on vähän enemmän täällä 11-vuotiaan katsojia kuin meillä. Niin. No vähän. No ehkä siksi, kun sen nyt... Haluatko sä näyttää nyt naamas meille? Voit sä nyt näyttää. Kun on nätti naama, niin sitä ei voi... Eikä ole. Annahan. Näytä se. Anna tulla nyt. Täällä me matkataan. Kato nyt. Yes. Meillä on tosi mahtava jengi täällä nyt ja me ollaan menossa... Etupenkkiläiset on menossa messuille ja takapenkkiläiset on menossa mihin te menette? Yökylä. Siis pääsettekö? Meikö säkin tiiä yökylää? En, mä joudun koiran takia mennä kotikylään. Ai jaa, teillähän tulee ihan mahtava päivä siellä varmaan. Siksi mulla on tää. Niin, mikä sen nimi on? Panduliini. Sofia paras niin. Ystävä. Niin. Se mainostaa jopa. No, haittaako se? Ei niin. Haittaa. Panduliini on perheenjäsen. Niin on. Niin. Koska mä sainkin mä sen 1-vuotiaana. Tää oli talle 1. Ajattelin, se on jo monta vuotta. 8 kuukautta. Ja mun eka pehmällä oli semmonen pupu. Ai jaa. Mikäs pupun nimi oli? Ei silloin. Hei, mulla on pupukengä. Huomasitteko sitten, kun mä tulin? Niin. Mä näytän sit tuolla vähän. Niin, ihana. Niin. Pupukengä. Pupukiva. Joo. No, puput on jokin. Mä huomasin, että sulla on palkaset kengät, että mulla on täällä huomioon, että on pupukengä. Joo. No mut kiitos tytöt, kun ootte nyt vierailemia tähtinä meidän videolla. Älä vielä lopeta, mä haluun nähdä. Haluutko sä niin kuin, ootko sä semmonen linssilune? Miltä näyttää? Äitiis. Äitiis tullu. Niin. Miten mä oon linssi? Ainakin yhtä ilmeikäs. Tää niin. Ongelma, tää ilme, tässä kokoonpanosta ja kaikille. Joo. Kato, kun jotkut ei tykkää, kun ihmiset ilmeilee, niin. Mutta ei se mitään, mä tykkään ilmeen. Yksi vaan osaa olla kuulina tuolla takapenkillä. On se hyvä, kun meillä on yksi kuuli. Niin, ja panduliini myös, anteeksi. Joo, mutta hei, meillä tulee ihan mielettömän kiva päivä. Vähän on rakastettu tätä. On. Niin. Oi että. Kulun. Älä ikinä hävitä sitä. Ei. Niin, sit kun oot vielä sellainen 99-vuotias mummo, niin viet siitä tiukasti kiinni. Kyllä. 99-vuotias. Niin. Sitten. Noniin. Sanotteko te heippa? Noniin. Hei vaan, tää pitää sanoa heippa. Heippa, heippa, heippa. Heippa. Heippa.